tässä salissa myös, Herra. Ja rukoilen, että voimme kaikki lähteä tästä kosketuksen saaneena. Joka ikinen tästä salista, Jeesuksen nimessä, en meitä eteenpäin jatkuvalla syötöllä. Ja jos sinä kompastut, sinä nouset jälleen. Halleluja, kiitos Herralle, etkä jää siihen lätäkköön. Voi kyllä täälläkin tietysti kivaa olisi olla. Ja surkaa nyt minun kanssani kaikki te. Ja kyllä tässä nyt vähän semmoista tarvittaisiin. Semmoista nouse ylös ja kävele Jeesuksen nimessä, halleluja. Oi, kiitos Herralle siihen loppu lätäkkö. Sitten toinen juttu, kun sä tulet hengelliseen kokoukseen, niin jos täällä joku sanoo, että noustaanko kaikki ylös, niin nouse ihme. Se on niin kuin vastarangan kiiski. Mä en tiedä, mitä hyötyä siitä on sinulle, mitä hyötyä siitä on Jumalalle, tai mitä hyötyä siitä on seurakunnalle, tai yhtään kenellekään, että sinä pistät kädet puuskaan ja minähän istun. Mitä ihme hyötyä? Kerta kaikkiaan. Nouse ylös Jeesuksen nimessä, halleluja. Kiitos Herralle. Halleluja, mä en ymmärrä sitä, että mitä hyötyä siitä voi olla. Ja kenelle siitä jotakin hyötyä. Evankeliumi vapauttaa meidät olemaan Jumalan lapsia tässä ajassa täydellä valtuuksilla, täydessä vapaudessa ja täydessä voimassa. Halleluja. Evankeliumin työn, tämän kansan pelastus ja tämän kansan kääntymys on kiinni meistä. Kiinni sinusta ja kiinni minusta. Jumalan puolelta se on ollut ok 2000 vuotta. Hän lähetti pyhän henkensä maan päälle. Menkää, kertokaa kaikille. Julistakaa evankeliumia. Julistakaa, että Jeesus on kuollut. Julistakaa, Jeesus on ristiinnaulittu. Kyllä, sinne meni ristille synti. Sairaus, pimeys, kirous, voima, elämä, vapaus, terveys tuli tilalle. Halleluja, kiitos Herralle. On väkevä olla tämän Jeesuksen kanssa liikenteessä. Kun sinä tunnet tämän Herran, niin halleluja.